meillä on rantautunut talvi. Hei, tervetuloa Joensuun video-osaan. Tässä osassa käydään katsomassa vähän Joensuun keskustaa. Sieltä löydettiin ihan mahtava puskaparkki, mistä sai vettä. Ja sitten siellä oli ajokaivo, mihin pystyy myös tyhjentämään mustaa vettä. Eli Kemsan tyhjennystä siinä pystyi käyttämään. Kierti myös sitä kaupunkia aika hyvin läpitte. Ja kesä oli ihan mahtavimmillaan. Joensuu yksi parhaimmista paikoista ja kaupungeista, mistä mä oon tykännyt käydä. Aika ei riittänyt ihan kaikkien paikkojen tutkimiseen, sillä mä olin vaan siellä yhden yön. Sitten siellä oli myös tuo ABC, mihin sai tyhjentää Kemsan. Muuta kuin videon pariin. Oi voi. Roskiakin kauan kasa. En kyllä viittinyt käyttää uimarantaroskiksi ja siinä ei ole mitään järkeä. Ei ole tarkoitettu sitä vaan. Ei muuta kuin ajetaan sit vaan pois täältä ja nokka kohti Joensuuta. En edes ehtinyt katsoa, että kuinka paljon puskaparkkeja siellä on ja onko leirintäalueita ja mitä kaikkea. Täällä muuten haisee lehmää tai sontaa tai jotain. Hyvässä kunnossa tää vie. Kyllä, kyllä. On käynyt aika tasainen, kun sitä on fiksattu. Hieman sitä on fiksattu. Tää on aika lailla yksi ajalla, kun ei ole muuta liikennettä juuri tässä kauheasti. Tällainen tiistai... Eikö mikään päivä tänään on? Tänään on tiistai-ehtoo, joo. Luokonlahti keskusta. Oliko se nyt oikeasti tässä? Juuka on se. Outokumpu ja Juuka. Outokumpuun me mennään. Ja Outokumpussa käännytään Joensuuhun päin. Mä en tiedä, onko siellä motari. Siellä voi olla joku isompi tie, koska ne on molemmat isoja paikkoja kummatkin. Outokumpu ne on pikkupaikka, mutta se välinen tie on pakko olla isompi. Mutta ei tuo keskusta ollut iso, se oli vaan bensa-asema. Vasta näitä hetkiä, missä tulee ihan komeet maisemat. Ei näy ihan järveä tää, mutta siellä on iso järvi tuolla. Outokumpu 33, kai me nyt kestetään tässä huonosti jos sen verran. No niin, nyt ollaan Pohjois-Karjalasta. Outokumpu. Pisti tuo toisen puhelimen tohon noin. Ajattelin ajaa tuo Outokumpu läpi. Katsotaan miltä se näyttää. Toivottavasti toi tallentaa, niin saadaan vähän Outokumpu keskustasta tai mitä tää nyt onkaan. Niin edes joku pieni pätkä sillä, ettei tarvitsisi puhelinta koko ajan kädessä pitää. Täältä se Outokumpu keskusta nyt sit näyttää. Harmittaa vaan tuossa ikkunassa tuo ötökän jäämäny vähän haittaa. Täällä on sitten tie Työmaa Joensuuhun 43. Nälkäkin rupeaa olemaan. Kyllä se. Onossa vielä venoillaan. Ei ole muuten tullut yksikään karavaanari eteen vielä. Ei ne liiku tällain. Aika outoa. Ainakaan noit pikkuteet. Nyt mä oon menossa Ysitielle, että siellä saattaa kyllä sit jo ollakin. Toi väli menee varmaan aika nopeasti tuon 43 kilsaa. Mihin Tepoilille mä nyt tulin, että täältä hakee kahvia. Tosta noin. Kahvi loppu. Juuka tästä sanotaan. Kaikki ponat on tuolla. Ainoa uutta kahvia. Katsotaan mikä neste tää on. Tää on Neste Teboil ABC, ihan sama. Mikä tää on? Ei mitään haju, ei lue missään. Nyt me ollaan Kuopio, Joensuu, Viinijärvi kohdilla. Tuolla oli aika paha jono, niin se oli ihan rake jono tietyömaan jälkeen. Tossa on se iso järvi ja tuolla vai onko tää se mikä menee Joensuuhun? Joensuu on tuolla kärjessä tai uomassa itse asiassa. Nyt tarttis mennä hakemaan vettä jostain. Siellä oli muutama vesipiste, sit siellä oli keskusta, ihan tori lähettyvillä oli. Oho! Mikäs tommonen kauhean määrä suppailijoita ja että uimaranta. Oppas siellä nyt aika kova. Siinä on yksi puskaparkkipaikka muuta. Tämä
Ei kannata mennä ihan nyt heti siihen. Mä veikkaan, että kaikki muutkin uimarannat on aivan täynnä. Ja on nuorta pitki öitä niin kuin niissä ja sun muuta. Varsinkin tuolla keskustan alueella. Niin siellä oli kauppatorin lähellä oli vesipiste. 2 puskapaikkaa sekä joku karavan paikkakin taisi olla. Tai niinku semmonen resortti. Ja matkaparkkeja löytyy keskustasta. Et kyllä tässä niinku on sillai potentiaalia on niinku paikkojen suhteen aika hyvinkin. Että tää yö voi puskata, koska me ei tarvita niinku silleen olla autossakaan. Tämmönen on tää on varmaan jo kehätie. Ainakin niinku todennäköisesti, koska tää kiertää tuo ympäri. Ainakin mä sanon kehätieksi, koska tää on päätie ja se menee Joensuun ympäri tai niin. En mä tiedä meneekö se ympäri, mutta kuitenkin. ABC Marjala pitäisi tulla ihan just tässä. Sanotaan ehkä maks 10 kilsaa. Keskusta on varmaan sit toiset 10. Täällä haisee lehmä. Aika perusmaisemat täällä näyttäisi olevan, ei ole mitään erikoista vielä. Nyt mä oon niin itäisessä Suomessa kuin vaan voi olla. Että tässä on todella lähellä on itäraja. Ja on mä ollut lähempänäkin rajaa. Joo, katsotaan löydetäänkö me se ABC. Just käytiin hakemaan sitä kahvia. Kahvia on tossa, niin aika kuumaa tämmöisellä kelinä. Mut kello on jo melkein 7 ilta. Niin täällä keli on ruvennut jo jäähtymään aika urakalla. Et todella paljon helpompaa ajella nyt. Kyllä tää on kehätie, mä katsoin kartasta. Tää on selkeä kehätie, tää Ysitie. ABC Marjala on jonkun matkan päässä, että tää on jo moottoritie tai niinku moottoriajoneuvotie vai miksi sitä sanotaan. Kyllä tää tie muuttuu motariksi näköjään, et kyllä tää niinku ihan selkeästi on Big City, kun motarikin jo täällä näin olemassa, niin silloin voidaan heti sanoa, että on Big City. Tästä seuraavasta pitäisi kääntyä ABC Marjala. Nyt ollaan Marjalassa. Tuolla näkyy ABC. Mennään katsomaan millaiset fasiliteetit tosta löytyy, että saataisiko me vettä. Vesi on nyt se kaiken tärkein. Kemsan tyhjennys ei ole ihan ajankohtaista, mutta se olisi hyvä lisä. Tällä varsinkin hellekeleillä. Karavaanarit tietää kyllä hyvinkin syyn siihen. Mut käydään katsomassa. Tää on iso ABC, näin mä oon käsittänyt. Millä sinne ajetaan, ei ainakaan tosta suoraan. Next Level risteys. Isot tiet ja stop-merkki. Ja kaupunkimerkki seuraavassa tiessä. Aika tyhjää. Kato septipiste tossa. Siellä lukittu kaappi lukee puskaparkki kartassa. Onko se lukittu oikeasti? Septitankin tyhjennyssäiliö. Käydään katsomassa. Totta. Se voi olla, että se on tällä kesäsi auki. Tää on ihan uutta. Tää on jotain Joensuun huumoria. Arvasin, että se on auki. Tohon saa kyllä Kemsan tyhjennettyä. Siitä ei ole epäilystäkään. Me ei saada virutettua sitä. Mut jos sinne pistää vettä reilummin ja viruttaa se sit silleen. Katsotaan, löydetäänkö me vettä täältä jostain. Täällä ei oo vesipistettä. Ainakaan niinku löydä. No, Kemsa me saadaan tyhjennettä täällä. Pitäisikö se hoitaa nyt sitten? Meidän täytyy tuhlata vettä siihen. Eikö varmaan käydä katsomassa, että onko toi kauhean paha toi kolina, mikä tossa tuli, kun osui perämaahan äsken tossa kynnyksessä. Se on nyt niin moneen kertaan osunut maahan tässä reissulle, morjes. Eikä toi kynnys ollut mikään iso, vaan siellä oli kauhean töyssy. Ei täällä ei ole vesipistettä. Osu niinku toho. Toho osu. Ja toi ei oo mikään iso kynnys. Jos katsomus kuin paha siitä hommasta nyt tuli. Joo, osuu vararengas. Vai joo. Kyllä se vararengas osu siihen joo. Kyllä. Ei siinä kai. Käydään laittaa sinne vähän vettä. No, pistetään sinne vettä. Niin se tyhjenee paljon helpommin veden kanssa. Tuo. Sitten me voidaan käydä tyhjentämässä. Katsotaan toi meidän vesitilanne. Ei oo hyvä. Tää on ihan hyvä tähän hommaan tää. Tää on just tätä varten tarkoitettu. Tässä kohtaa ajoa suoraan sinne rannalle päin Joensuun reunoihin
puskaparkkiin. Tuolla oli karavan paikka. Sitten siellä oli yksi hiekkaparkki. Täällä on satama. Täällä on karavan paikka. Siis täällä. Mä en ymmärrä nyt tätä hommaa, että onks tää niinku maksullinen? Kyllä tää niinku on maksullinen, mutta... Ja tuolla oli 2 vesipistettä täällä ja mä en löytänyt niitä kumpaakaan. Että jos mä nyt vaikka pysään ja selaan vähän nettiä uudestaan, koska tää koko rannikko on yhtä karavan aluetta ihan kokonaan. Tää nyt ei niinku ihan täsmää. No nyt se selvis. Täällä on 2 karavan aluetta. Tää maksaa 24 € yö ja toi toinen maksaa 28 € yö. Molemmissa on sähkö 7 € lisäksi. Eli nyt mä niinku ymmärsin tää pointin niinku, et mikä juttu. Koittaa käydä etsiä sitä vesipistet vielä. Se oli se tornimuotoinen juttu, missä oli ympyrä siellä sisällä. Niin, mutta se oli väärässä päästä, kun mä katoin. Ja sit siellä se hiekkaparkki, se on tosiaan puskaparkin, se parkkipaikka on siinä. Se on näiden 2 leirintäalueen välissä ja näiden 2 leirintäalueen väli on joku 100 metriä ja siellä on parkkipaikkaa, joka oli ihan tyhjä. Et tosin niinku silleen siihen voisi jättää. Jäteveden puhdistamo, kauhea haju. Mut hei, tossa juman kekkulis, saako täältä vettä oikeesti? Sieltä saa vettä. Tosiaan ei tätä huomaa kun tulee tuolta tätä paikkaa. Täällä oli tuo edes ja nämä puut edes ja tuo pusikko edes. Mut vesipiste ja ajokaivo. Ihan helvetin hyvä juttu. Todella hyvä juttu. Se on niinku tämmöisen rakennuksen pihassa. Ja tässä oli se toinen parkkis ja tuolla takana se toinen parkkis. Eli periaatteessa kumpaakin voi jättää. Siellä oli jo auto tossa, et mä taidan ajaa kuule siihen niin molemmat parkkikset on niinku auringottomia. Eli aurinko on tuolla, se laskeutuu tonne, aurinko nousee tuolta, se on puolipäivän aikaa tosta, niin silloin vasta tulee aurinkoa tonne. Mut meillä pitäisi olla kyllä sähköä, ei meitä edes tarvita sitä sähköä nyt. Mennään vähän seikkailemaan ja kattoo. Se kaupankäyminenkään nyt ei ole ihan välttämätöntä ihan tässä kohtaa. Että toi vesihana on muuten sit semmonen, että sieltä tulee ihan järkyttävällä paineella. Sit se pää on tommonen. Ja sit kun sen avaa, niin se on tommonen. Ja se hana on tossa. Eli tuo hana ei mennyt niinku mulle tohon. Mun piti avata se. Ja sit vasta niinku laittaa siihen sen jutskan siihen niinku kiinni. Eli käydään nyt katsomassa. Tossa ei oo kyllä mitään P-merkkiä tai mitään. Mut mä aion vetää siihen, koska se on ihan tyhjän näköinen. Se ei oo kenenkään tiellä. Katsotaan toi toinen parkkis. Käydä kääntyä siellä. Tossa varmaan merkki. Ei ollut. Eli siinä ei oo niinku mitään merkkiä tossa. Mut nyt mä ymmärrän, miksi täällä oli järjestäjät siivomassa tätä aluetta. Täällä oli Ilosaari Rokki ja se loppui vissiin eilen. Tai sunnuntaina. Niin tossa on se toinen P-paikka. Mitäs tossa lukee? Ei talvikunnossapitoa. Mennään kattoo. Tämmöstä viistomaastoa. Tää ei oo kyllä niinku mikään... Kyllä tää suoraksi tänne saa, se ei oo siitä kiinni. Mut mä mietin, onko toi toinen parkkis nyt sittenkin parempi. Se on niinku vähän silleen enemmän piilossa. Kyllä tää tänne menee, ei se siitä oo kiinni. Tossa on se toinen leirintäalue ihan tossa. Tiedä pitäisikö sit vaan ihan vetää tähän vai vetää tohon toiseen parkkiin. Siinä olisi se toinenkin. Tässä ei oo mitään kieltoa. Tää on puska. Hyvä puska, siellä tuli naapurikin. Täällä ei oo paarmoi. Vähän outoa. Saa olla rauhassa. Yksi hyttynen on ollut. Täällä on kaikki ikkunat, ovet, kaikki auki. Ihan järkkykuuma. 30 astetta näyttää auto sisältä. Ton verran. Lähdin pienelle ajelulle. Tässä olisi niinku kanava. Joo, tossa on se kanava ja tuolla ollaan kalassa tai jotain. Sitten löytyy nämä laivat. On kyllä komeat näköalat. Talojen kautta tulee auringonlasku. Tonne pitäisi kuulemma mennä. Tää on tän näköistä seutuuta Terte.
Tää kävis näyttää aika tyhjältä tällä yöllä. Kello on niinku 2 ja tän näköistä täällä on. Tämmöisessä rockibaarissa. Puoli tässä oli, että täältä sai niinku ihan biisejäkin niinku laitettua tulemaan mitä pyysi. Toivebiisit toimii. Metallipohjaisia. Kävi autokunta kävi tuossa noin ja juteltiin sit siinä henkeviise miehen kanssa. Se mies oli 80 ja se kunto oli niinku ihan, en olisi ikinä uskonut. Tossa tien toisella puolella, että tässä on päätie, niin tossa pitäisi olla uimaranta, niin mä ajattelin, että mä lähden kävelee siihen vähän katsomaan. Ilosaari-rokkihan oli just tässä viikonloppuna. Sen takia tää on ollut kuulemma kiinni tää ranta. Meni aika myöhään eilen. 6 jälkeen tuli sitten alettu nukkua. Tässä on vähän päivää mennyt hukkaan sen takia. Katsotaan mitä täältä nyt sit löytyy. Siellä on joku kiska. No itse asiassa terde. Siinä on joku tommonen naruhomma. Jäädään oikein kattoo se. Siellä on tommonen sähkömoottori tossa. Tää onkin tämmönen. Oi. Aika jännä laji. Käydään katsomassa mitä täältä sit löytyy. Kävelen täällä Kaislikossa. Toi on kyllä. Tää on vähän ryvettynyt tää ranta. Täällä on jotain festarijäännöksiä. Toi aita on festarijäljiltä. Tuolla on jotain lenkkeilypolkuja tuolla. Täällä on kyllä todella epätasasta kulkea. Tää vesihän on ihan lämmin. Vaikka täällä vähän tuulee. Ihan lämmin. Tuo on aika komea kyllä. Ne on aika lujaa. Aika paljon kaloja. Ei puhelimella näe. Heijastaa niin juman perkeleesti. Täällä on tällainen laiturikaffe. Tässä lähtee takaisin tänne autolle päin. Mahtaisiko tonne? Tuossa onko toi kaupunkijuna? Skuutilla sinne. En tiedä. Vois kyllä ajaa tonne keskustaan ja käydä sitä vähän tutkimassa uudestaan. En tiedä oikein mitä tässä nyt kehittäis. Hyvä sää taas jälleen, vähän hellettä yllättäen. Autos rupeaa olemaan lämmin, se on nyt varjossa, mutta se ei saa sähköä nyt sieltä. Vois keittää toisen kupi kahvia ja pistää skuutti lataukseen ja tämmösiä pieniä juttuja tekis. Autohan on tuolla. Naapurikin on vielä siinä sitten. Tosiaan tuolla se toinen leirintalo ja tossa on toinen. Tosiaan tämmönen puska. Ei ainakaan oo tullut mitään sanomista. Olisi tarkoitus lähteä hakemaan vettä tuolta pikkuhiljaa. Joo. No, pumppu näköjään pysyy ylhäällä. Joo niin. Onneksi täällä on lämmit, nää kaikki kuivuu. Täytyis mennä tyhjentää tuo harmaa vesi vielä tosta. Tossa on ajokaivo ihan vieressä. Tämmönen letku täällä. Tiedä haluuks mä koskee tohon. Tännehän voi kemsan tyhjentää, hei. Ajetaan auto siihen silleen, että kemsakin voidaan tyhjentää. Joo. Ei nyt mennyt ihan kohdalleen tuo. Voi kemsan tyhjennykset, hei. Ei se oo iso juttu tosta, vaan tyhjentää sekin.
Se on hyvin vähän käytetty, siinä on laitettu sitä ainetta, vähän niinku tuhlausta. Mä sanon, että on kyllä hyvä paikka, mutta tuo letkun käyttö epäilyttää tosi paljon. Mä otin eilen sit juomavettä ja ainakaan vielä kipeäksi tullut, et saadaan nyt tuokin tyhjättyä sitten. Pääskö saada auto tonne keskustaan jonnekin kiekkopaikalle? Vois kävellä vaikka se kävelykadun läpi tai jotain. Aika hyviä noita parkkimerkkejä. Tossakin on leveitä ruutuja. Fiksusti suunniteltu kaupunki. Mentiköhän me nyt vähän liikaa. Tästä ei saa mennä vasemmalle. Miksei? Tää on kaksisuuntainen tie. Näyttäis siltä, että autoon ei oikein taho saada mihinkään. Tuossa on 24 tuntia parkki. Pitäisikö tonne lykätä hei? Tai niinku se näyttää 24 tuntia parkilta. Tässä sinne ajetaan. Siinä on juna-asema. Täällä on siltatyömaata aika paljon ja ne on kaikki nousevia siltoja, ainakin noi isot sillat. Katsotaan onks toi... Me yritetään ottaa varmaan skuutti. Linja-autoja laitureille. Katsotaan onks meillä täällä jotain kieltoja ensinnäkin. Tai jotain maksujuttui. Ei niinku oo niinku mitään missä kait. Kieltomerkki, tässä on kauhea kynnys. Todella paha kynnys. Ei tässä on mitään kieltoa. Pitäisikö sehän vaan jättää? Älkää. Skuutilla tosilla yli sit ollaan keskustassa. Kyllä tossa niinku on tommonen vähän vanhempi... Oi, mikä toi oli? Vanhempi juna-asema on tossa. Joka modernisoitu toiselta puolelta. Tosiaan keskusta on niinku ton silla yli, mikä on suljettu, koska tossa toi rakennus, mikä nyt sitten ei ollut kirkko. Mutta me saadaan sähköön, niin se on se syy, minkä takia mä toi auto tähän. Ja sit muutenkin saadaan se auto kuumaksi, niin ei tuu varmasti kylmä. Tää on kyllä kieltämättä hyvä puska. Täällä on tietysti kaupunkimeteli. Kaupunkimeteli on täällä sitten. Tää on tosi lähellä kaupunkia. En mä kauhean pitkällä päässyt. Mut kun tässä oli tää juna, niin mä halusin nähdä tää. Vanhempi veturi. Vuosiluku 1930. Joensuun juna. Onko tää linja-autoasema samassa? Tässä ei oo ilmaa. On tää kyllä. Tuo on varmaan joku vanhempi tommonen korjausjutska. Vaunuhuolto, VR-vaunuhuolto lukee tuolla. Puhuttiin, että me Ilosaareen. No, sehän oli tässä ihan nurkan takana. Tossa on niinku Ilosaari. Uimaranta varmaankin. Mennääs kattoo. Ilosaari olikin sitten tämmönen vähän... Tää on ihan keskustassa. Ihan täysin keskustassa. Katsotaan miten me pystytään tekemään tätä kontenttia sillä tänään ihmisiin. Täällä on tommonen... Vesilelu tuolla. Vesilelu on. Tuolla on tämmönen kiva silta ja... Tämmönen esiintymislavahässäkkä. Tossa on joku... Siinä on ravintola varmaan. Tai kahvila. Tässä on niinku... Joki menee tuolta, mistä me just ylitettiin. Täällä on paljon kaikkea tämmösiä niinku laitureita ja juttuja, mihin voi mennä. Ja... Ei ikin uskois, että on Itä-Suomessa, missä ei oo merta. Nattuu aika pitkälti tohon vesijuttuihin tää. Tää nyt kuitenkin on jäässä varmaan suurimmaksi osaksi ajassa, paitsi tuo koski on varmaan koko talven auki. Tässä on niinku se seuraava silta siitä ja kalastuskielto. Täällä on tämmönen koski kanssa. Aika paljon tämmöstä. Se on ainut se kanava, missä on varmaan niinku syvää, missä voi kulkea nuo veneet. Siinä on joku virastorakennus. Tietäjät varmaan tietää, mutta mä en tiedä. Toki
Ainahan voi pistää kommenttia tohon alas, mikä toi on. Tossa ei lue meinaa miten. Me mennään siitä sillan yli. Nimi on Länsisilta. Tuolla se kanavakin tuolla. Ja niinku tuolla takana jotenkin. Ton läpi. Joo, mä olin niinku eilen niinku... Joo, kyllä, mä olin eilen tuolla. Me mennään nyt sinne. Tossa oli ne pojat kalastamassa tuolla kanavalla. Kyllä, kyllä. Tuolta on niinku ruopattu syvemmällä tuolta reunasta ja muutoin tää on tämmöstä koskista. Eli tää on niin jyrkkää, että se on vaatinut sen kanavan siihen rakentaa, että pääsee venet ylös. Mut toi silta, mistä me ajettiin, niin se on nouseva silta. Tää ei oo nouseva, mutta toi pätkä tossa, mikä on kanava yli, niin se on nouseva. Me mennään kattoo sitä. Tuskin se ikänä nousee, mut katsotaan. Joo, Joensuun kanava Väylävirasto. Kyllähän se niinku tässä on. Ja tää nousee. Tää on se, missä eilen oltiin niinku tossa tuolla. Sitten eilen skuutilla tonne. Pieni lenkki vois nyt tänäänkin tehdä. Pielisilo ja sulkukanava aukioloajat. Kyllä täällä niinku jotain on käytössä. Pakko sieltä jotain isompaa mennä. Tää kirkkorakennus, mitä nyt tossa puhuttiin. Niin tää on teatteri ja kaupungintalo. Tää näytti ihan niinku kirkolta. Et tässä on esimerkiksi rakennusvuosi 1911. Joensuun kaupungintalo. Sitten tossa on teatteria tossa ylhäällä. Tuossa. Tää on kyllä todella vanha rakennus. Onko tää on pystyssä vielä? Hyvin on huolettu. On tommosia ukkaleita. Tossa on niinku tori. Ihan tossa nyt sit. Ajetaan sen läpi ja sitten mennään kävikselle ja... Ei tässä oikein varmaan mitään muuta ihmeempää. Tälle toi mies juo tossa pullosta, mut... Tää on taas semmonen, et oikein... Tuossa lukeekin itse asiassa joku tarina. Kotiedun pyhyyden ja isännä jotain juttua. Tämmönen kukkamaa. Tässä tasanteella. Se on kauppahalli. Keskellä tori. Tämmönen uudisrakennus näyttäisi olevan. On panostettu. Ehkä ihan fiksu. Tuntuu, että kaupunki on jotenkin niinku panostanut näihin keinus tuoleihin. Ihan, tää on toria. Hei. Jotain erilaista täälläkin. Kun vertaa tätä esimerkiksi meidän toki on tommonen katsashomma, mistä tulee vettä. Kun vertaa tätä johonkin meidän kaupunkiin Porissa, niin meillä on ihan retuperällä kaikki. Oikeesti Turussakin on jotain panostettu ja Tampereella ja meillä Lokkilava. Siihen se jäi. Pakko sanoa, että Marmarimaa tai mikä tää on. Täällä on osittain teltat on vielä auki ja kello on jo kuitenkin melkein 5. Täällä on joku myöhäinen tori. Nyt on keskiviikkopäivä. Jatskikioski on auki ja sitten täällä on kahviloita ja ravintoloita, snackibaareja. Ikävää nähdä, että miten meillä päin asiat olisi voinut olla paremmin. Vertaa näitä muita kaupunkeja. Kaikki vaatekaupat on tossa auki yhä edelleen. Sitten täältä keskeltä tori löytyy Uusvesi, tommonen jutska. Ja sit siinä on penkki, missä voi istua. Yllättäen. Mansikoita on. Katsotaan mansikan litrahinta täällä päin Suomeen. Mansikkapolkkaa 5 € litra. Mansikkamalina 6 € litra.
makea. Ja täällä on myös mustikkaa on jo, koska se on nyt ruvennut olemaan. Sitten on pensasmustikkaa, kirsikkaa, hernettä. Täällä on kaikkea. Tää on aika pitkälti koko aluetta kävelykatua niinku, et siis joo, mä sain eilen vähän väärän kuvan tästä. Kyllä tää niinku on kävelykatua niinku kaikki. Ja täällä on paljon ravintoloita, missä on nyt terteellä ihmisiä, mikä on ihan tietysti tällä säällä. Tossakin on tommonen katu, missä on niinku tertejä ja tota rakennusta en kyllä tiedä mikä on. Siinä on myös semmonen vähän vanhempi rakennus. Siellä saattaisi lukea, jos siellä kävis. Näs vähän skuuttailee tota. Aika huonoa kuvaa tällä. Jos nyt kuitenkaan ei tehtäisi tätä. Täytyisi olla telinä tässä. Kun tää on niin semmonen tärisee. Ei se oikein ole hyvä. No useampia näitä kävelykatuja ja kun vertaa tätäkin, niin täällähän on ihan liikennettä ihan niin koko ajan. Ja tossa on muuten toi Marksi, missä oltiin eilen, eli tää rockibaari tuossa. Ja voin suositella, jos tykkää metallimusiikista tai rockista, tän tyyppisistä. Ne laittaa sulle mitä sä haluat sieltä soimaan. Kyllä ne soitti Turvion kätilöitä sieltä eilen ihan nätisti. Ei ollut mitään ongelmaa. Täällä olisi tämmönen kauppakeskus, mistä löytyy niinku pankkipalvelut, S-Marketti ja sitten tässä vieressä on tämmönen toinen kauppakeskus. Nämä on myös yhdistetty sillalla. Kun nyt ei kauheasti enää jatkuu tonne. Tonne se kyllä vielä menee ja sit se menee siihen toiseen kotuun. Tän näköinen täältä on. Siis ja väkeä on ihan tuo keskiviikko. Väkeä on ihan oikeesti. Voidaan lähteä ton päin ja sit oikealle, niin nähdään sekin alue. Sit tullaan tori toisesta reunasta ja sit vois melkein takaisinpäin mennä. Varmaan tää ruokaakin vielä tehdä tänään. Tiedätkö tossa, jos autolla menis kauppaan vai millainen tässä nyt tekis. Siellä olisi kyllä jotain syötävää. Mitä sit söis? Sitten täytyis vähän katsoa niin tän viikon ruuat siinä samalla. Et jos ostais vähän isomman satsi, että jos täältä kaupungista löytyy Prisma tai joku tämmönen isompi kauppa, niin uskoja kauppoja täällä. Täälläkin on tämmöstä räätäkauppaa. Me ollaan niinku sillä lailla, että tultiin tosta vasemmalta. Ollaan niinku tässä tiellä. Tuossa on tori edessä. Täällä on normaalikin, hei. Yhtäkkiä vaan ilmestyi sekin jostain. Tää on varmaan joku Pihlajalinna on täällä myös. Työterveys näyttäisi olevan myös täällä. Tuossa on sisäänkäynti. Coffee House löytyy ja tuossa on toinen S-Marketti. Siis tuossa oli korttelipäässä toinen S-Marketti. Siinä muuten näytän tuulettimet aika kofilta tässä helteessä. Piti ottaa tosta kuva tosta sydämestä. Tää on niin kiva. Kuunnellaan musiikkia ja kaupunkikamari. Täällä on Yle Joensuun hallintotalo. Sitten jotain muita random yrityksiä. Taitokortteli. Tää mihin eilen oltiin. Mutta eilen tuolta. Tuolla olin eilen. Nyt täällä on toi piha latoterassikin auki. Näköjään se ei ollut eilen auki. Täällä ei oo... Mitä täällä oikein on? Onko jotain kesäaittoja? Siellä on myymälöitä tuolla. Tuolla sisällä on jotain myymälöitä. Siinä on vähän jännempi ilmoitustaulu. Parvisen taulu. Parvisen talo. Joo, kyllä siellä on jotain myymälöitä on tuolla sisällä. Eilen kävelin täältä ohitte, että tossa oli toi laivaravintolakin. Toi kanava on tossa. Sitten tuolla toi Ilosaari tuolla ja ei tää on vieras satama, vaan tää on ihan ja portti on kiinni, niin se on ihan oikee.
Kyllä tää rentouttaa. Tässä on hetken istunut. Hyvät näköalat. Tän näköistä tältä sillalta. Prismaa. Jaksottaa kärryä. Täällä on ilmastointi, autokauppa. Oi voi. Mitäs tarvitaan? Leipää, sit jotain ruokaa muutamaksi päiväksi. Sitten Mä en oikein tiedä, kun on tämmösiä lämpimiä kälejä, että pitäisikö jotain salaattia tehdä. Täällä on portit ihan ihme paikassa. Se on muuten hienoa kulkea semmosessa kaupungissa, kun kukaan ei tunne mua. Kukaan moikkaa koko ajan. Täällä olisi ollut kapula. Oi kapulat. Pitäisikö ottaa kapula? Se säästäisi kyllä aikaa. Pakko rentata tätä järjestystä täällä nyt. Tää ei oo mikään standardijärjestys nyt. Salaatteja ei löydy, kun ne piti olla tuolla. Mutta tää on ihan älyttömän avara. Täällä on niinku käytävät niinku 3 metriä kertaa 3 metriä. Tää on todella iso myymälä. Täällä olisi herneitä 10,90 kiloa. Mansikat maksaa 13,90 kilo. Sitten salaattia pitäisi nyt jostakin repii. 7,95 rasia. Aika kova. Täällä pitäisi olla salaatit, mutta täällä ei ole niitä. Mä en tiedä miksi joensuulaiset sekoittaa nämä kaikki täällä. Tää ei ole reilu. Ne on niin joensuulaisia. Täällä on Porokylän leipo. Huomaa kyllä, että täällä on ihan eri tuotteet. Tietysti. Tää on niinku paikallinen. Samoin tää hassuja paketteja täällä näköjään. Väri erottaa laadun. Valkosipulia ja juustoa ja vähän erilaista. Ja raajuustoakin. Ja sit löytyykö täältä mä haluan ruisleipää, sitä Kullopakarin ruisleipää. Vähän paikalliset ruisleivät. Porokylä. Siis nämä on niinku paikallisia. Sitten tämäkin on toimituspäivät. Viipkon ruis. Nyt ollaan sen verran kaukana, että pitäisikin vähän tuotteita, jota se kohtaa muuttuu. Täällä on niinku juomat täällä. Ne on niinku tänne ängetty. Ne pitäisi olla niinku tuolla. Mut silti nää käytävien koot on niinku ihan next level leveitä. No tällaista niinku autossa. Tää on ihan jäätävä hyvää. Nääkin on niinku paikallisia. 23. päivä. Se on tänään se päivämäärä. 24. 26. Sitten tässä on 26. Tuolla on ihan jäätävä monta siivua noissa. Täällä ei ole ullonpakaria. Mä en löytänyt mistään. Se on hassua, kun kuuntelee näiden ihmisten puheita. Niin kauheat sapoa täällä ja Karjala ihan sekaisin kaikessa niin puhuu. Osa puhuu todella kova äänisesti. Vähän niin kuin silleen sapolasittain. Mut joo. Hei, saippua ja shampoo. Nekin on täällä väärässä paikassa. Ne on niinku karkkihyllyjä paikalla. Mä en ymmärrä tätä. Tää on ihan niinku sekasi kaikki. Se olisi muuten vaihtoehtoinen homma. Jos tää tois tänne ne. Sieltä täytyy ladata appi. Ja sulla 24-sovellus. Ei huono hei. Tää oli 24H Prisma ehkä. Ne sais vielä niinku poimittua täältä vielä tänään myöhemmin, jos ne änkis tonne. Mutta taisi olla 24H se Prisma. Siinä hei idea. Nyt on hyvä idea mielessä kyllä. Jos veis ne, millaista se kuivaaminen on, niin sit vähän ongelma ehkä. Mut näillä kelellä ne kuivuu kyllä ihan tunnistyyliin. Täällä kohtaa pieni korjaus, että pyykit pestiin vasta Kuopiossa ja se tulee seuraavassa videossa.
kuvaksi ja pistäis tämänkin sinne. Ja iltapuloutuksen aika tonne sillan alle. Tossa kävin äsken uimassa ja tuolla laiturin alla, kun siellä tuli lokit kimppuun. Tuolla auto. Täällä on tämmönen uimaranta. Tää on vähän piilos. Täällä on Marjakylä ABC. Siellä on limppari. Tämmönen paikka. Kiitos kun katsoit tän videon. Täällä on tosiaan niinku eletään aika pitkälti melkein joulukuussa. Ja seuraavassa videoosassa matka jatkui takaisinpäin kotiin päin. Siinä ehdin vielä käymään Mikkelissä, Kaavissa, Lahdessa ja Huittisissa, Kouvolassa. Olihan siellä paikkoja, missä mä sitten tuli käymään vielä. Kiitoksia muuta kun katsoit videoa. Muistakaa tykkää ja laittakaa kommenttia. Ei muuta kuin seuraava videopari ja se on hei hei!